MEP on siis Euroopan parlamentin toimintatapaa simuloiva semmoinen harjoituspaikka, missä opetellaan toimimaan politiikan tavoilla tai Euroopan unionin politiikan toimintatavoilla. Eri maista tulevat nuoret kokoontuu komiteoissa. Siitä laaditaan semmoinen resoluutio 2-3 päivän työskentelyn tuloksena, joka on siis päätöslauselmaehdotus yleiskokoukselle. Ja sitten jos tämä MEP-konferenssin tai yleiskokouksen enemmistö päättää äänestää tämän päätöslauselman puolesta, niin sitten se lähtee sitten oikeaan Euroopan parlamenttiin. My role is I get to decide who speaks and sort of keep order and make sure that the points are relevant. Mä olen delegaattina, eli me toimitaan tällaisissa komiteoissa ja mä oon itse tällaisessa Constitutional Affairs-komiteassa, jossa puhutaan Euroopan integraatiosta ja siellä me yritetään keksiä ongelmia ratkaisuja. I'm a delegate and I represent civil liberties, justice and home affairs, and our committee is dealing with the refugee topic. Presidentti tässä General Assemblyssä toimisin tavallaan puhemiehenä, että mä annan puheenvuoroja ja pidän niin kuin järjestyksen tavallaan siinä siinä General Assemblyssä ja sitten me käyn täällä ympäri katsomassa, kun muut tekee töitä. No, parasta mä voisin sanoa, että on varmaan se, että pääsee käyttämään englantia. Tai mä oon tosi paljon halunnut käyttää englantia silleen, niin kuin ihan oppimiskielenä ja nyt me käytetään sitä koko ajan, niin koko ajan oppii uusia sanoja. I think it's meeting all the different people from so many different countries and meeting people who you would not generally meet and going places you might not go. Of course, I would say the people. We are various delegates from all around the countries, the European Union countries, and I'm happy that I have the ability to meet plenty of people. Kyllä on ihan kiinnostavaa olla tällaisessa mukana ja tavallaan tässä MEPissä tapaa todella paljon muita ihmisiä ympäri Eurooppaa. On kiva vähän päästä tutustumaan, miten niin kuin parlamentaarikon työn tai toimenkuvaan kuuluu. Meidän koulusta pääsee joka syksy ja joka kevät MEPiin mukaan. Eli syksyisin on aina infotilaisuus ensin ja sitten meillä on valintatilaisuus. Ja me lähetetään, on 2 MEPiä, on International MEP, jonne me lähdetään 1 opiskelija. Ja Suomesta lähtee sinne 5 yhteensä. Ja sitten on tämä Baltic MEP, jonne meidän koulusta lähdetään aina 2-3 opiskelijaa.